Suomen kesä, se on niin, niin hienoa aikaa. Herttömä leija. Täällä nyt rantapolulla poleskelin tänne. Ja otin tuolta vähän jokikuvaakin. Semmoista näkymää. Muistakaa kypärä pitää pyöräillessä päässä. Tuollahan tuo minun uskollinen polkupyöräni on mummon pyörä. Kolmivaihteinen tosin, että sillä on hyvä hurrutella. Linnut laulaa. Tuuli käy vienosti tuolta etelän puolelta. Ja ai että, on tää kyllä hieno. Ihan 5/5 varra. Mut sitten tuota muistakaa aina nesteytys. Kohelteelle tai oikeastaan milloin tahansa olette liikenteessä, niin muistakaa nesteytys. Se on hyvin tärkeää. Eli muista juoda. Olen sitä useammassakin videossa tainnut viljellä sitä. Tämmöstä. Jatkanpa tästä matkaani. Katso, jos löytyisi jostain tuota semmoinen hyvä paju, niin pyörätetään vielä pajun pillikin. Joo. Kukkiahan mie kanssa ehtisin mielellään tuonne. Hanhilauma menee. En tiedä näkyykö siinä. Varmaan ääni kuuluu kuitenkin. Joo, pajupillin pyöräytän, jos vain semmoinen hyvän Norjan pajun. Mutta kun nuokin pajukot tuossa, niin ne on ihan veen vallassa. Ja Utrasaari on tuossa toisella puolella tätä jokiosuutta. Näihin kuviin tällä kertaa. Varmaan jatkuu tämä video jossain, mutta tuota nyt. Kyllä se vaan on hienoa tää Suomen kesä. Ai että.